näistä herätti kolmanteen aamu täällä nyt. Kevyesti vituttaa, kun selkä pohkeet aivan jummissa. Tää on ehkä vittu huonoin sänky, missä on. Juna-asemalle se ei ollutkaan bussi, minkä mä tein, jossa on vaihtoja. Se ei jää sunnuntai-junan. Eikö lauantai-junan sain tänne Barcelonaan, niin se menee. Itseasiassa lähtee junaa myöhässä Espassa kyselemässä asiaa tai tuolla lippuun vaihtoehtoja. Ei sitten sun vaihtoehto lippuun, että pääsin lähtemään. Niin nyt tähän liikkeelle silloin heti 12 jälkeen, jos sopii. Jos me riittäisi virkeillä mielellä. Oma hotelli, en tiedä onko toi nyt hostelli vai hotelli, mutta käydään nyt muutamilla jossain ainakin. Repusta löytyi vanha ystävä. Tuossa alkaa häppäri kohta puolitrapissa 3.20. Häppäri eli saman kuin Ostopankissa Helsingissä. Ei mitään halpaa ollut. Tuolla on kuppilan nimeltä Black Sheep. Se näyttää se, mitä itse muista Irlannista. Siitä Simon naapurista. Se näyttää aika samaa, koska on musta pohja ja valkoinen teksti. Täällä ne on päättömät ja kädettömät ihmiset. Oliko selkeästi tää turreilu itseltään nyt? Oli se yksi kalja tuolla repussa, niin sehän räjähti sinne ja siellä oli kaikki laturit ja tää GoPro sun muu. Tän jälkeen en jää ainakaan sinne saatana kämpille myös vähän yksin, koska kyllä tää pisti on vihaksi niin paljon. Ei voi jää sinne yksin nysyä. Löyty kiska, josta saatiin vähän helpotusta tähän oloon. Täällähän ei ole vielä ihmisiä ollenkaan liikkeellä, koska eihän siinä ole järkeä herätä täällä. Ihmeellisesti itse kyllä jo heräsin. Olin kattavina, että se telkkari vilkuttaa vihreätä valoa. Mulla on 90% varma, että saatana kuvaa. Täällä on keli, mitä mainin. Lämmin kuin missä jo. Montpellierin Barcelonan matsi tuolla. Kattelin, että satasi olisi edullisimmat lippu. Sehän oli sitten semmoset 140 euroa. Beachille meno jäi tähän näin. Haistelee vähän tunnelmaa. Nyt olisi aika etsiä sitten hyvää snacksia. Paikat on aika hyviltä. Kelpaa kattoo matsin. Ei ollut hassumpi matsi. Barcelona, ei 5-1.